Ruohana istuttiin useinkin kesäisin öisissä metsissä ja silloin, kun oli vielä koiria elämässä, niiden kanssa tuli käytyä metsässä. Nykyään käy metsässä lähinnä marjastus-sienestysaikaan. Sisarusten kanssa. Semmoinen. Mun täytyy sanoa, että mä melkein tässä luin, että mikäs näistä mun on, että en ehkä muista. Kaiket tämän samat. Miten mä olis siellä evänsä? Joo, tässä oli varmaan se, että me... ...lenkki ja jotain tällaisia, että ne on semmoisia, mitä sitten talvella tehtiin. Mun tulee mieleen tosta, että mä oon siis luistellut metsässä, koska se mun yhden kaverin se ei ollut tämä metsä, vaan... Metsässä, kun meillä oli semmoinen lahja kivi siinä pikkumetsässä ja... Siinä oli se oli suosittu kauppapaikka, eli kuka ensimmäisenä siivosi sen aina silloin keväällä, niin sai olla kauppias. Siinä oli, se oli leipää lähinnä ja lihaa saattoi olla puuta.